Pitäkää kutsu nyt Betlehem. Etsikää lasta taivaan kuningasta ja kumartamaan tulkaa. Ja kumartamaan tulkaa ja kumartamaan tulkaa. Oikein hyvää iltapäivää ja oikein hyvää joulua. Nyt on joulupäivä, nyt on se päivä, kun emme ainoastaan valmistaudu jättämään tätä melko erikoista vuotta kokonaan taaksemme, mutta jätämme sen taaksemme siten, että saamme muistella Herramme ja vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen syntymää. Minun nimeni on Tommi Törnroos, olen yksi Porin helluntaiseurakunnan pastoreista ja on ilo ja etuoikeus jakaa tämä pieni tuokio sinun kanssasi, missä ikinä tätä lähetystä sitten katsotkin. Meillä on ollut tänä vuonna kaikilla hyvin eriskummallinen vuosi, niin kuin tiedämme, ja myöskin nämä meidän seurakuntamme Jumalan palvelukset ovat siirtyneet taas tänne verkkoon. Ja niinpä me juhlimme tätä jouluakin sitten näin. Mutta hyvä puoli on se, että meidän haasteemme, meidän koettelemuksemme tai ne asiat, mitä eteemme tulee, eivät muuta mihinkään sitä tosiasiaa, mitä varten me joulua juhlimme. Jumala antoi ainoan poikansa tänne maailmaan ihmiseksi, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan saisi iankaikkisen elämän. Tässä pienessä hartaustuokiossa me soitamme bändimme kanssa muutaman laulun ja jaamme muutaman ajatuksen tässä Raamatusta. Ja ihan sen pidemmittä puheitta, niin
haluan pyytää sinua, missä ikinä sitten tahansa oletkin, niin rukoile kanssani ja pyydetään siunausta tähän yhteisen joulupäivän tilaisuuteen. Rakas taivaan Isä, kiitämme sinua siitä, että huolimatta mitä eriskummallisimmasta vuodesta, sinä olet ollut armollinen ja uskollinen. Sinun avullasi me olemme jaksaneet ja kestäneet ne koettelemukset, mitä meille on tähän saakka tuotu. Ja pyydämme, että myöskin tänä jouluna auttaisit meitä muistamaan sen, mistä meidät on pelastettu ja mikä on se tulevaisuus ja toivo, jonka olet meille varannut. Erityisesti haluan pyytää joulurauhaa kaikkiin koteihin. Pyydämme, että semmoinen lepo ja levollisuus saisi vallita kaikkialla, missä tätäkin lähetystä katsotaan ja missä sille on tarvetta ja tilausta. Siunaa meitä kaikkia nyt ja tulevaisuudessa, jotta me voisimme olla siunaukseksi siellä, minne ikinä meitä lähetät. Jeesuksen nimessä. Aamen. Ajattelin näin, että kun tämä joulupäivä on tosiaan näitä vuoden viimeisiä päiviä, niin tämä ei ole ainoastaan juhla sen vuoksi, että vietämme Jeesuksen syntymäpäivää, vaan myös voimme itse kukin kohdallamme miettiä, että mitä tämä vuosi on pitänyt sisällään. Meillä täällä Porin helluntaiseurakunnassa on paljon syytä kiitokseen, ei vähiten sen takia, että meidän järjestämämme Parasta Poriin joulukeräys, joka on nyt sitten päättynyt tietenkin, niin onnistui aivan yli odotustemme. Ja siitä kuuluu tietenkin iso kiitos jokaiselle seurakuntalaisellemme, jotka osallistuitte tähän keräykseen. Moni porilaislapsi sai joululahjan ja moni tarvitseva ihminen sai tuommoisen jouluisen ruokakassin niillä osallistumisilla, jotka te mahdollistitte. Kiitos teille ja kiitos Jumalalle. Minulla on tässä edessäni auki Luukkaan evankeliumi, sen luku 2. Ja täältä tähän aikaan vuodesta tuttua tutumpi kertomus Jeesuksen syntymästä ja niistä tapahtumista. Luen täältä Luukkaan evankeliumin 2. luvun jakeesta 8 eteenpäin. Sillä seudulla oli paimenia kedolla vartioimassa yöllä laumaansa. Yhtäkkiä heidän edessään seisoi Herran enkeli, ja Herran kirkkaus loisti heidän ympärillään. He pelästyivät suunnattomasti, mutta enkeli sanoi heille, älkää pelätkö. Minä ilmoitan teille hyvän sanoman suuresta ilosta, joka on tuleva kaikelle kansalle. Oletko koskaan ajatellut, että tuossa jakeessa 10, missä enkeli sanoo noille paimenille, että älkää pelätkö, minä ilmoitan teille hyvän sanoman, joka tulee kaikelle kansalle. Siinä on ainakin 2 suurta totuutta itsessään. Ensinnäkin, enkeli ilmoittaa jotain, mitä tulee tapahtumaan. Hän ei sano, että hän ilmoittaa jotain, mikä tapahtuu, jos te uskotte tai jos joku ajatus onnistuu tai menee läpi. Ei. Jumala on päättänyt, mitä tapahtuu. Jeesus Kristus syntyy tähän maailmaan. Minä ilmoitan sen teille. Olen itse usein hakenut lohtua näistä sanoista silloin, kun oma uskoni tuntuu kaikista heikoimmalta ja uskon elämä tuntuu kaikista raskaimmalta. Minun uskoni ei kannattele Jumalaa. Jumala kannattelee minun uskoani. Toinen asia, minkä enkeli tuossa sanoo, että tämä suuri ilo on tuleva kaikelle kansalle. Kaikille. Evankeliumi kuuluu kaikille. Se ei ole Porin helluntaiseurakunnan yksityisomaisuutta. Se ei ole minun, eikä se ole edes pelkästään sinun. Se kuuluu kaikille. Ja tänä jouluna haluan ja toivon ja uskon, että joku, joka tätä lähetystä katsoo, epäilee sydämessään, että kuuluuko tuo evankeliumi myöskin minulle. Haluan sanoa, että se kuuluu myöskin sinulle. Sinä kuulut kaikkiin.
Nämä kaksi totuutta enkeli julisti paimenille. Ja näihin totuuksiin me saamme myös tänä päivänä turvautua ja luottaa. Tulkaa kaikki nyt laulamaan. On poika syntynyt maailmaan. Tässä vaiheessa täytyy ehdottomasti kiittää Pori helluntaiseurakunnan kaikkia rakkaita siskoja ja veljiä siitä, että olemme todella selvinneet tänne asti. Olemme seurakuntana selvinneet, parhaamme olemme yrittäneet pitää toisistamme huolta. Toivottavasti olemme siinä onnistuneet. Tämä yritys jatkukoon vielä joulunpyhinäkin ja aina tuleviin aikoihin, mihin ikinä saakka. Haluan myös muistuttaa tässä vaiheessa siitä jälleen, että nimenomaan Pori helluntaiseurakunnan jäseniä, että yhteystiedot, jos haluat osallistua seurakuntamme talouden hoitoon, yhteystiedot ja kaikki tarvittava löytyy aina meidän nettisivuilta porihelluntaiseurakunta.fi. Mutta jatkaakseni vielä tästä
tästä Luukkaan evankeliumin toisesta luvusta, niin nämä paimenethan tarttuvat tuohon enkelin viestiin ja sanomaan ja lähtevät katsomaan sitä suurta ilon aiheuttajaa Jeesus-vauvaa. Ja niinpä sitten käy näin, että luen tästä jakeesta 15 eteenpäin, niin käy näin. Kun enkelit olivat menneet heidän luotaan taivaaseen, paimenet sanoivat toisilleen, menkäämme nyt Betlehemiin katsomaan sitä, mikä on tapahtunut ja minkä Herra meille ilmoitti. Evankeliumi on luonteeltaan sellaista, että kun ihminen tulee siitä kosketetuksi, niin se muuttaa ihmistä sisäisesti. Tässä on yksi semmoinen suuri salaisuus, mitä ei oikein voi kunnolla ymmärtää kuin kokemuksen kautta. Ilman tätä kokemusta ihmisellä on taipumus ajatella, että hänen täytyy muuttaa omaa käyttäytymistään tai hänen täytyy muuttaa omia tottumuksiaan kelvatakseen Jumalalle. Mutta evankeliumi toimii päinvastoin. Kun se sanoma koskettaa ihmistä, se sanoma muuttaa sisältä ja se sisällä tapahtuva muutos alkaa pikkuhiljaa näkyä käyttäytymisessä ja toiminnassa. Se saa meidät ymmärtämään, että olemme syntisiä, tarvitsemme anteeksi antoa ja pyydämme, että Jumala, anna minulle syntini anteeksi Jeesuksen nimessä, tai mitenkä sen sitten osaammekin siinä hetkellä sanoittaa, mutta evankeliumi tekee tätä meissä. Se teki myöskin paimenissa jotain, ja niinpä he lähtivät etsimään tuota Jeesus-vauvaa. Ja jakeessa 16 sanotaan, että he menivät kiireesti ja löysivät Marian ja Joosefin ja lapsen, joka makasi seimessä. Tämän nähtyään he ilmoittivat sen sanan, joka heille oli tästä lapsesta puhuttu. Kaikki, jotka sen kuulivat, ihmettelivät, mitä paimenet heille puhuivat. Mutta Maria kätki kaikki nämä sanat mieleensä ja mietti niitä sydämessään. Ehkä sinulla on tänä jouluna semmoisia ajatuksia sydämessäsi, joita et oikein voi jakaa muille. Et ehkä osaa sanoittaa niitä tai et tiedä, mitä sinun tulisi ajatustesi kanssa tehdä. Sinulle haluan sanoa, että jo vuosituhansia ihmiset ovat miettineet ja kätkeneet sydämeensä suuria asioita. Hyvä puoli on se, että Jumala on sydänten tuntija ja hän tänäkin jouluna ymmärtää ja tietää sinun ajatuksesi ja mitä sinä pidät sydämessäsi. Paimenet palasivat kiittäen ja ylistäen Jumalaa kaikesta, mitä olivat kuulleet ja nähneet, sillä kaikki oli niin kuin heille oli puhuttu. Kun ihminen saa kosketuksen Jumalalta, niin hän kokee sisäisen muutoksen ja tuo sanoma, tuo sisäinen muutos on tarjolla tänä joulupäivänä ja niin kauan, kun tätäkin lähetystä voi netistä katsoa, niin tämä muutos on tarjolla sinulle. Ja jos sinä koet nyt sydämessäsi, että haluat ottaa tämän muutoksen omaan elämääsi, ymmärrät, että tarvitset Jeesusta, ymmärrät, että hän, tämä sanoma, on sinua varten, niin haluan pyytää sinua, että rukoile kanssani tämä rukous ja pyydä syntejäsi anteeksi ja pyydä, että saisit tulla Jumalan lapseksi. Rukoile kanssani. Herra Jeesus, ymmärrän, että olen tehnyt syntiä sinua vastaan. Pyydän, anna minulle syntini anteeksi. Tahdon ottaa vastaan sen pelastuksen, jonka olen sinussa saanut. Haluan tulla sinun lapseksesi ja pyydän, että se voisi tapahtua tänään tässä. Ja nyt. Aamen. Jos sinä rukoilit tuon rukouksen minun kanssani, niin minä pyydän sinua, että ole pian yhteydessä johonkin
paikkakuntasi seurakuntaan. Jos sinä et tiedä yhtään seurakuntaa paikkakunnaltasi, niin mene vaikka osoitteeseen porihelluntaiseurakunta.fi ja ota sieltä yhteystiedot ja lähetä meille viesti. Kerro, että rukoilit tuon pelastusrukouksen ja haluat tulla uskoon tai tulit uskoon tämän lähetyksen aikana. Me otamme sinun yhteyttä, jos jätät meille yhteystietosi. Mutta tämä sanoma on sellainen, mitä ei kannata missata tänäkään jouluna. Ja sen myötä haluan toivottaa sinulle ja kaikille oikein hyvää ja rauhallista joulua. Ja otamme tähän loppuun vielä yhden rakastetuimmista joululauluista, syvien sydämen ajatusten laulun, Sylvian joululaulun. Ja niin joulu joutui jo taas Pohjolaan, joulu joutui jo rintoihinkin. Ja kuuset ne kirkkaasti luo loistoaan jo pirtteihin. Mut ylhäällä orressa vielä on vain se häkki, mis sulkee mun sirkuttajain. Ja vaiennut vaikerrus on vankilan. Oi murheita muista, ken vois laulajan. Mis sypressi tuoksuu nyt talvellakin, istun oksalla uljaimman puun. Missiin täpi veet, viini on vahtovin, ja sä aina kuin toukokuun. Ja etnanpa kaukaa mä kauniina nään, ah tää kaikki on.
sun.